Tänään on 15. päivä tammikuuta 1993 ja vieressä on Matti Konttinen, Yleisradion jatsotoimituksen Kaikki kaikessa, josta kirjassa Puuvilla pelota Kaskimaille on kerrottu aika paljon. Mutta nyt haluamme tietää näitä syntyjä syviä, eli mennään tuonne lapsuuteen ja siitä vähän eteenpäin. Sitten palataan erikoisteemoihin sen jälkeen. Ole hyvä, Matti. No, lapsuus ei ollut kauhean vaikea. Helsinkiläispohjalta vuodelta 1938, isä ja äiti, kolme sisarta, kaksi sisarusta, kaksi veliä ja yksi sisar. Kaikki enemmän tai vähemmän musiikin kanssa tekemisissä, mutta ei jatsin kanssa. Pianosoittotaitoisia kaikki ja nuorin veli jonkun verran harrasti amatööri jatspianosoittoakin aikanaan, kouluaikoinaan. Ja isä oli innokas kuoromies ja äidin puolta suvussa oli muun muassa viime vuonna edesmennyt säveltäjä Heikki Aaltoilla, siis minun enoni, että jonkunnäköistä musiikkiperinnettä oli sikälikin, että isän isä oli Viipurissa, hoiti kirkon kanttorin virkaa. Oliko Heikki muuten jats-ystävällinen? Oli kovasti ja tuota noin, jos se nyt suorastaan jatsia itse säveltänyt, niin kumminkin lähelle menemään, jos nyt sanotaan ainakin nyt neljäkosta Foxia ja sen sellaista, ja suhtautui hyvin suopeasti tähän musiikin lajiin. No sitten koulu oli kunniakas norssi ja siellä alkoi musiikin harrastus. Myös klassisella puolella siellä joutui soittamaan sitten klassista pianoa koulun juhlissa ja siihen oli sitten 7-vuotiaasta lähtien vähän väkipakolla alkanut pianosoiton yksityisopiskelu, mutta sitten jossain teiniässä niin tuli tämä jats-innostus, iski pahoin päälle, muistaakseni se oli noin suunnilleen Bostikin Flamingo aikakaudelta, kun se lähti liikkeelle, Charlie Parker ulkomaan radioasemilta ja siellä teiniässä sitten tuli hankittu ensimmäinen oma levysoitin ja jats-levyharrastus lähti siitä eteenpäin ja koulussa oli sitten samanhenkisiä kavereita, saatiin jonkunnäköinen koulubändikin pystyyn. Siihen aikaan kitaraa muun muassa soitti Martti Huuhaa Innanen, joka sitten kyllä lähti jostakin alemmalta luokilta muihin hommiin. Tuomas Kotovirta, Ossi Mäkelä, tämän tapaisia tyyppejä. Mitäs vuotta eletään siis? Eletään jossakin 50-luvun puolivälissä. Joo. Ja siitä sitten tämä innostus lähti käyntiin, mitään koulutusta siihen aikaan ei ollut, että korva kuulolta vaan. Ja sitten siirryttiin aika lailla äkkiä koulun ulkopuolelle, kun löytyi ikään kuin itseään parempia soittajia muualta. Ja siitä sitten lähti menemään tällainen, jos nyt voisi sanoa siihen aikaan puoliammattilaisura erilaisissa bändeissä. Niitä oli Rolf Grönqvist, Ville Katz, Erkki Valaste. Keikolla käytiin niin kuin siihen aikaan käytiin ja jatsia tuli sitten siinä harrastettua sekä kuuntelemalla että itse soittamalla. Sitten yliopisto-opintojen jossakin vaiheessa 60-luvun puolivälissä Melakoski radiosta soitti ja kyseli kesätöihin ja sinne oli tietysti mukava mennä musiikin pariin ja kuisi siitä sitten alkoi yhä enemmän tulleen pysyväksi ja lopulta mä en muistanut enää ilmoittautua. Maksaa luukausmaksua yliopistoon, mulla oli taloustiede pääaineena ja sen sellaista. Ja siitä vaan aukesi sitten tämmönen radioura ja sitten kun tuli vakinaistaminen äkkiä nenän eteen, niin ei muuta kuin thank you ja erityistoimialaksi jatsmusiikki, että harrastus ja työ tässä mielessä osuivat varsin kohdalla ja sillä kamalalla tiellä tässä ollaan vieläkin. Toinen asia, minkä sä unohdit, oli peruuttaa opiskelijatytteli Helsingin puhelinluettelosta. Se oli siellä varmaan 12 vuotta. No niin se taisi olla. Oliko se verottajan hämärsi? Mä luulen, että se oli vaan ihan tämä on tuolla vaan. Okei. No kuule, nyt tätä radiouraa on sitten siellä kirjassa riittävästi, tai en tiedä riittävästi, mutta ainakin aika paljon. Niin nyt mua kiinnostaisi sit seuraava asia. Kun sä aloit siellä 50-luvun puolivälissä tämän soittamisen, niin silloinhan oli swing ja
bebop ja shearing ja tämmöiset oli niin kuin valtavirtoja suomalaisessa jazzmusiikissa. Koska tuli ensimmäinen murros tähän rintamaan, tai tähän tyylilajivalikoimaan? Koska tuli ensimmäiset modernit virtaukset niin kuin sun tietoosi? No, kyllä ne varmaan 60-luvun alkupuolella tuli, ja tietysti Coltrane oli se, joka sitten vaikutti aika hurjasti. Ja silloin kun Coltrane 60-luvun alussa kävi kahteenkin kertaan Suomessa konsertoimassa, toisen kerran Eric Dolphin kanssa ja rummuissa Elvin Jones, niin kuin muistat, niin. Tämä kyllä mullisti aika lailla musiikkikäsitystä, koska George Shearing, jonka mainitsit, niin oli yksi mun ihanne silloin 50-luvulla. Ja tykkäsin nimenomaan tästä sointukäsittelystä ja tästä täyskäsi soidosta, koska mulle aina tuo sointipuoli on ollut aika hyvin tärkeä tässä hommassa. Ja sointujen keksiminen ja kehitteleminen ja muuta tällaista, niin mä oon siitä erityisesti aina pitänyt. Miten se, mä oon jotenkin ymmärtänyt, että sun soittajalaadussa se on paljon tätä Monkkia, koska se tuli? No, mä en tiedä, mistä tämmöinen käsitys on tullut, koska siis kunnioitan Monkkia erittäin kovasti, mutta ei Monk koskaan mun pianistihanne, siis instrumentalistihanne koskaan. Mä juuri ajattelin, että nehän ei millään tavalla, ne oli vähän samanaikaisia, Monk vähän myöhemmin niin kuin suomalaisten tietoon tulleena, mutta täysin erilaisia pianisteja nämä Shearing ja Monk, että miten se sopii yhteen tämä kuva? Ei se oikein sovikaan, ja mä en tiedä, mistä kukaan on keksinyt sinä tai joku tämän Monk-yhdistelmän minuun kohdistuvana. Mä olisin ollut ehkä vähän enemmän taipuvainen, jos olisin itse saanut sanoa, että yritti olla vähän niin kuin Bill Evans. Joo. Koska se tyyli taas on ihan toisenlaista käsittelyä kuin Monk, että mä en tiedä, mistä tämmöinen Thelonius-osasto on yleensä saanut. Ehkä se on tullut siitä, että sä keikoilla soitat, ei vaan, sä käytät aika paljon huumoria soitossa, ja ne huumorivivahteet on ilmeisesti aika paljon monkkimaisia. No, kenties joo. Monk on tietysti jatsin historiassa tärkeä hahmo, mutta enemmän kuin pianistina, niin mä olen aina pitänyt Monkista säveltäjänä. Joo, se on totta, joo. Mutta vaatimattomat amatöörin soittoyritykset, niin kyllä mä mieluummin yrittäisin soittaa enemmän Bill Evans-tyyliin. Joo, joo. Ja nimenomaan tässä sointumielessä ajatellen. Joo. No tämä murros sitten, johonka liittyy sieltä aivan vuosikymmenen taitteesta, tämä Ornette Coleman ja nämä kumppanit, niin onko sulla käsitystä joko sen aikaisista muistoista tai sitten jälkeenpäin analysoituna, että mitä tämä pari vaikutti, siis Coltrane vähän myöhemmin ja tämä Coleman vähän aikaisemmin, mutta kuitenkin siellä 10-lukujen taitteeseen, mitä se vaikutti suomalaiseen jatsielämään? Miten se otettiin vastaan, miten se omaksuttiin tai mitä seurauksia siitä oli? Vai yleisesti, ei pelkästään Konttisen aivoissa? No, mä luulen, että siinä nyt ei ollut niin hirveästi laajamittaista vaikutusta. Siis ne, jotka muuten seurasi kehityksen eturintamaa, niin tietysti jotkut jopa suorastaan hullantuivat tähän, mutta toisaalta niin meidän soittajakunta, jos se on vieläkään laaja, niin siihen aikaan oli vielä suppeampaa. Siitä kyllä innostuttiin, ja totta kai ainakin ajan mittaan huomattiin näiden molempien tärkeys sinänsä jatsin historiassa, mutta ei tämä tyylisuunta mitenkään purassu hirveän paljon yleisöä Suomessa, ja äärimmäiset modernistit niin eivät saaneet kovinkaan paljon vastakaikua nämä yleiset, ja tässä samassa tilanteessa me ollaan vieläkin tässä maassa, että kaikista moderneimmat soittajat eivät tahdo saada muuta kuin ne omat vakioharvat ihmisensä kuuntelemaan. Jos ajatellaan esimerkiksi jonkun jami-illan tai jazz-klubin ohjelmistoa tai muuta tahansa, niin kyllä se suuren yleisön houkutus tapahtuu
enemmänkin perinteisen jatsin tavalla. Elikkä, ja mitä soittajan tulee, niin ei tämä kenenkään suomalaisen jatsmuusikon tyyliin suoranaisesti silleen heijastunut, että joku olisi ruvennut soittaa välttämättä just niin kuin on. Että, totta kai siellä varsinkin Coltranein taustasta löytyy vähän kaikista teoriasta, tenoristeista ja muuta tuollaista, mutta ei se Suomen jatselämää sillä tavalla mullistanut. Mikä sitten mullisti? Ei, mennään vähän eteenpäin. No ei nyt oikein mikään ole mullistanut. Siis eniten mullisti aikanaan Suomen jatselämää se tapahtuma, että kun tuli tuo rautalankamusiikki, niin silloin koko nuorison jatsharrastus jotenkin levisi, koska niin kuin muistat, niin aikanaan, jos nyt ruvettiin niin sanottua kevyttä musiikkia harrastamaan, niin jotka osasivat soittaa, niin kyllä ne meni tuonne jatsin puolelle, mutta kun tämä rautalanka-ilmiö tuli, niin silloin tämä levisi paljon laajempaan suuntaan tämä soittohomma, ja niin kuin teini- ja koululaismaailmassa, niin se jatsi tipahti aika lailla alas, että se oli mun mielestä aikamoinen mullistus. Ja sitten toinen mullistus oli tietysti 60-luvun alkupuolella se, että silloin vasta jats niin kuin Suomessa eriytyi jotenkuten erilleen niin sanotusta modernista tanssimusiikista, eli nämä sodan jälkeiset bändit, niin ne soitti vaan jatsvaikutteista musiikkia, tanssimusiikkia. Joo. Ja keikkamusiikkia, mutta sitten tuli 60-luvun alussa uusia kavereita, jotka ei enää käynyt millään lavakeikolla eikä muuta ja soittanut siellä tangojen sekä jonkun jatsbiisin, vaan syntyi ihan uusi koulukunta, missä nyt oli Svint ja Donner ja Petmanin Esa ja tällaiset, että se oli sitten aikamoinen mullistus, että jats rupesi niin kuin Suomessa eriytymään jo ihan omaan selkeään. Konseptimusiikiksi. Niin, se ei ollut enää vaan tanssimusiikin lomassa soitettuja jats-kappaleet. Se voi ollakin joo, että tämä tapahtui juuri sitten silloin samaan aikaan suurin piirtein, kun rautalanka syrjäytti myöskin nämä Evergreen-bändit. Joo, ja mä uskoisin, että mitä amatööri soittamiseen siihen aikaan tuli, niin kyllä siinä oli hirveästi vaikutusta just nimenomaan kouluaikana siihen, että siihen aikaan oli Helsingissä näitä koululaishippoja, jossa soittajana parhaat bändit, eli Onni Kirjoon, Erik Lindström, nämä, jossa oli hyviä jatsukkeleita, joita katsottiin suu auki. Joo. Se tanssiminen jäi kyllä vähempään, sitä seistiin lavan reunalla ja ihmeteltiin. Ja se niin kuin anto potkua omaan yritykseen. Silloin se rautalanka tuli, niin kouluihin jäi kuitenkin Dixieland, jonka selittää sen, että Dixielandille syntyy jatkuvasti niin kuin uusia kuluttajia, mutta sitä kuluttajapolvea ei syntynyt modernille jatsille, ja sen takia groovi esimerkiksi kaatui, että niinä moderneina iltoina siellä ei ollut riittävästi väkeä, ja se tuli taloudellisesti tappiollinen. Joo, tämä ongelma on edelleenkin olemassa, tämä jatsklubien ongelma Suomessa ja jatspaikkojen ongelma. Väkiluku on niin pieni ja potentiaalinen harrastajien määrä Helsingin kokoisessa 500 000 asukkaan kaupungissa, niin suhteessa sitä harrastajaväkeä on sen verran vähän, että ja samat ihmiset ei voi monta kertaa viikossa maksaa pääsymaksua, mennä istua johonkin ravintolaan. Yksinkertaisesti ei riitä väkeä. Ei riitä väkeä. Joo, ei se ole soitonkaan vika, vaan täällä on liian pienet puitteet. Ja jatsklubin ylläpitäminen missä maassa tahansa, jopa Amerikassa, niin siellä on prosenttivuolisesti ihan yhtä vähän jatsin harrastajia kuin on Suomessa, mutta kun väkeä on miljoonia ympärillä, niin aina niin joku harhautuu sinne klubiinkin. Joo. Se ei ole musiikin laadun eikä soittajan vika, vaan se, että yksinkertaisesti harrastajia ei riitä. Väestöpohja on liian. Niin, se on liian pieni. No, sä olit alusta asti mukana keikkaamassa Porin jatseessa. Mitä se vaikutti, Porin jatsin tulo, mitä se vaikutti suomalaisen jatsin kehitykseen? No totta kai se oli sitten sellainen, koska sitä ennen Suomessa ei oikein mitään isompaa tapahtumaa ollut, ja ei se ensimmäinen ja toinenkaan Pori sinänsä ollut niin kauhean iso tapahtuma, mutta siitä kun se lähti menemään, niin totta kai se anto porkkanaa bändeille ja päästä soittamaan Poriin, niin sehän oli tietysti erinomainen asia. Ja myös se, että tuollaisissa laajoissa puitteissa sitten, missä oli kansainvälistä porukkaa ja muuta, että siihen aikaan, kun vielä siinä vanhassa Otavassa oli näitä jameja ja muita, niin totta kai se oli mielenkiintoista, ja jos ei ollut vakituisessa keikka
bändissä tai jazzbändissä, niin ainakin sen pääsi jammaamaan sitten. Ja kaikki, mitä voi kuulla ja elää siellä musiikin seassa, niin totta kai se monellakin tavalla vaikuttaa omaan kehitykseen. Ja siellä nyt, kun oli väkeä kasassa, niin totta kai vaikutteita imettiin kovasti ja ihme soitti, josta ei ikinä kuultukaan, kun esimerkiksi Nick Brignola, jota kukaan ei ollut kuullut, ja soitti baritonilla kaikki suoraan. Joo. Ja tässä mielessä juuri, että oltiin tapahtumien keskipisteessä, niin sehän oli hyvin tärkeää. Ja Muinaisporissahan oli tämä jamiperinne hyvin oleellinen osa. Aivan loistavia. Joo, mahtavia. Joo, että oikeastaan sellaiset asiat jää päällimmäiseksi mieleen, just tämä jamitouhu, koska hyviä bändejä on ollut maailman sivu ja muuta, ja niitä näkee ja kuulee näitä jenkkihuippunimiä. Joo. Mutta spontaanit jamit, niin valitettavasti niitä ei vaan nykyaikana enää sitä oikein olekaan. Ja sekin, että näkee vierestä tai periaatteessa niin saa ottaa jalasta kädestä. Että. Joo. Joo, no mitäs Reino Laine sanoi yhdessä haastattelussa, että silloin oli niin vähän töitä, että ammattimuusikot eli melkein Porista Poriin, siis niin kuin jatsin mielessä. Että Pori oli se tavoite aina vuosittain ja sinne yritettiin keikalle ja sitä varten valmistauduttiin, että sillä oli niin kuin tämmöinenkin merkitys, että se koulutti bändejä. Oli ja sehän oli niin sanottu, niin kuin mä sanoin, niin tämmöinen porkkana siihen aikaan, että jos sinne saa keikan, niin siihen ruvettiin valmistautumaan innolla ja muuta tällaista. Että, eikä tosiaan puhtaasti jatskeikkoja kovinkaan paljon tietenkään ollut. Niin. Nyt niitä on jo enemmän, mutta siihen aikaan, kun ei ollut minkäännäköistä muuta kuin Helsingissäkin oli jotakin ravintolajäämää ja muuta, mutta siis varsinaista maksettua jatskeikkatyötä, niin sitä oli äärimmäisen vähän. Hmm. No kerro sitten oikein noin kuvaamalla tämä teidän kansainvälinen reissu ja miten siihen valmistauduttiin. Ja mikä reissu? Kun te voititte sen yhden festivaalin. Tarkoitti tätä Montreuxta? Niin. No se oli, koko juttu alkoi samaan aikaan kun Porin festivaali eli 60-luvun loppupuolella ja Montreuxissa oli sitten EBU:n eli Euroopan Radioliiton tällainen katselmusradioyhtiöt lähetti bändiänsä sinne ja sitten siellä oli tämmöinen kilpailu käynnissä, että voittajabändistä pääsi tuonne Newporttiin Amerikkaan ja siinähän nyt ei mitään niin kauhean kummallista sinänsä ollut. Kerro sen bändin muodostumisesta, kuka sen pani kasaan ja ketä siinä oli. Ja niin, siis ensimmäinen bändi, joka siellä Montreuxissa oli, muistaakseni vuonna 1967 Yleisradion edustajana, niin se oli Esa Petmanin bändi, jossa oli toisena puhaltana Ilkka Karumo, sitten oli Rusina Rosner soitti rumpuja ja Pekka Sarmanto bassoa ja minä soitin pianoa siinä bändissä, mutta tämä bändi ei mitään voittanut, siis niin. Rusina voitti siellä parhaan rumpupalkinnon, mutta seuraavana vuonna sitten Koivistoisen jengi teki tämän tempun, vai oliko se vuonna 69, niin se taisi olla, 69 joo. Niin siinä oli sitten Koivistoinen ja Hietasen Pena ja oliko Ilkka Vilman ja no, ketä kaikki se nyt oli? Joo, ne on tuolla kirjassa. Mutta kerro, mä haluaisin vielä kuulla tästä, koska sehän nyt tavallaan niin kuin aloitti. Esahan oli kyllä ollut kerran 64 vai mitä se oli jossain Puolassa, mutta että meiltähän ei yleensä oltu. Tsekkoslovakiassa. Niin, vai Tsekkoslovakiassa, niin. Mutta tämä oli niin kuin sen varsinainen muista päänavaus, tämä teidän bändin meno sinne Montreuxon, johon tietysti sun radiosuhteella se oli suuri osuus. Mutta niin kerros vähän siitä prosessista, miten se tapahtui, kuinka te niin kun uskaltauduitte tähän ja millä tavalla te treenasitte ja mitä tietoja oli kilpailujen tulevasta luonteesta ja kilpaveikoista
ja tämmöisistä. Niin se puhuu nyt tästä ensimmäisestä. Mä puhun siitä ensimmäisestä, koska se on sellainen pääravaus. Joo, no siinä tuota noin, tuli tämmöinen ehdotus Montreon kaupungilta ja kaupungin matkailu tai turisti. Ne halusivat tällaisen attraktion sinne jatsin pariin. Ja siellä oli tietysti amerikkalaisia ja muita tämmöisiä, mutta yksi osa oli tätä eurooppalaista jatsia. Kun tämmöinen mahdollisuus tarjottiin, niin radioyhtiöt kyllä tietysti tarttu siihen hanakasti ja Suomen osalta. Mutta ei sitten muuta ollut kuin todeta, että minkälainen bändi sinne lähetettäisiin nyt sitten. Ja siihen aikaan mä olin soittanut aika paljon tuon Ilkka Karumon kanssa, joka on siis yksi porilainen hyvä altonsoittaja, joka valitettavasti siviilivirkansa, eli tuomarivirkansa takia joutunut jättämään sitä soittoa vähemmälle, mutta oli kauheassa vedossa siihen aikaan. Esa ja Rusina oli ykkösrumpali ja Pekkis ykkösbasisti, ja meillä oli jotakin toimintaa siinä ollut täällä, keikkatoimintaa, ja kun tämmöinen ehdotus tuli, niin todettiin, että tässä nyt on ohjelmistoa olemassa, ja Esalla oli hyviä sävellyksiä ja muuta, ja niinpä Yleisradio vaan ilmoitti tämmöisen kvintetin sinne. Ja sitten tietysti treenattiin sitä varten, siinä oli muistaakseni joku aikaraja silloin, että oliko se 30 minuuttia, kun sai maksimi soittaa tai muuta, että me vaan valikoitiin sitten sopivat kappaleet, ja ne olikin suurin piirtein Esan omia sävellyksiä. Kerrosit niistäkin vähän, kun pääset siihen kohtaan. Niin... No ne oli näitä Esa, jotka Flame ja näitä tämmöisiä Esa soitti siihen aikaan varsinkin huilulla oikein itsensä siellä kaikkien sydämiä ja muuta tuollaista, ja Rusina paiski komeasti rumpuja siellä, ja silloin jossakin kappaleessa pitempi soolokin ja muuta tuollaista, että kauhean jännityshän siellä oli paikan päällä, että miten meidän siellä käy. Ympäristö oli erinomainen, ja siihen aikaan siellä noterattiin nämä eurooppalaiset bändit siis tärkeiksi esiintyjiksi, joka sittemmin hiipui 70-luvun puolella, kun siitä tuli amerikkalaisten levyyhtiöiden mellastuskenttä ja koko tämä business kaupallistui, niin Yleisradio oli ensimmäinen, joka jätti väliin Montreal, ja sen jälkeen nopeasti muutkin radioasemat. Tämä sama bändien kokoontuminen on vieläkin olemassa, joskaan ei kilpailun muodossa. Siis joka vuosihan EBUlla on omat jatsfestivaalit, jotka kiertää maasta missä toiseen. Missä milloinkin. Porissa koska ne Suomeen tulee taas? Nythän meillä oli tuota noin toissa vuonna, se oli Suomessa juuri. Niin olikin jo. Porin festivaalin yhteydessä, että nyt ei vähän aikaan kyllä Suomeen tulla, että tässä on muita isäntiä sitten tulossa. Mutta tämä oli erittäin kiva kokemus olla siellä Montreössä, ja se ei ollut silloin kaikkien festivaalien ensimmäiset vuosikerrat on mukavimpia niin kuin Porissakin, koska silloin ollaan vielä tämmöisen puhtaasti aatteellisen jatsilakoinnin merkeissä, eikä mikään ole liian suurta, eikä ole liikaa krääsää, eikä myytävää kamaa, jotakin tämmöistä. Niin se tunnelma pysyy hyvänä, ja valitettavasti kaikille isoille festivaaleille, jotka on pienestä alusta kasvanut nykyisiksi pulleiksi, niin se fiilikään on jo aika pitkälle pilalla sitten. Että. Paitsi Nitsasta kuuluu jatkuvasti hyvä, ainakin ne, jotka täältä käy siellä, niin sanoo, että kun valikoima on niin valtavan suuri, että siellä saa niin kuin löytää haluamansa lähestulkoon. No joo, Nitsassa on kolme lavaa yhtä aikaa käynnissä, ja jos etsii tämmöisen geometrisen pisteen niiden välillä, niin voi onnistua kuulemaan kolmea lavaa yhtä aikaa. Ne ei ole kauhean kaukana fyysisesti toisistaan, ja sitten siellä on vajaan tunnin setit per lava, siis hirmuinen määrä esiintyjä mahtuu iltaan, kun laskee nämä kaikki kolme lavaa yhteen, että jos siltä kannalta ajatella, että sä kuulet kaikkia mielisoitteja ja mielibändejä, niin sen kun vaan katsot aikataulusta, ykköslavalla me menen seitsemältä ja kakkoslavalla kahdeksalta ja muuta, mutta sekin on iso massatapahtuma, niin ei se ole kodikas. Se ei ole kodikas. Joo, siellä on hirveästi kuunneltavaa, mutta ei se niin kamala kodikasta. Mutta mä olisin palannut vielä tuonne Esaan ja tähän, kun se Esan paimenlauluhan, ainakin mun mielestäni, onko se 64, niin aloitti tämän suomalaisesta kansanperinteestä tehdä suomalaiset jats, eli tavallaan siis suomalaisen jatsävellystyön varsinaisesti. Joo. Niin minkälaisia oli nämä teidän Montreon Esan biisit? Oliko siellä Swedish Snaps ja
No ne oli just näitä, mitä sä mainitsit. Paimenlaulu oli siellä ja sitten oli joku hitaampi biisi, joka muistaakseni oli 3/4, nyt mä en muista sen nimeä. Mutta ne oli Esan biisiä. No. Se puoleen tuntihan ei mahdukaan. No siihen ei mahtunut kovinkaan monta kappaletta. Ja sitten nämä tietysti oli erilaisia kansainvälisen kuuntelijajoukon ja raadin korvissa, koska mitään standardibiisejä siellä ei soittu eikä muuta, että tuot kuulosti vähän erilaiselta. Ja siellä, jos mä nyt oikein muistan, niin siellä kuitenkin ei tapahtunut mitään kömmähdyksiä, että me saatiin nehän aika pahojakin ne sävellykset paikkapaikoja. Niissä on se vaara, että kun niitä koukeroita soittaa, niin siinä pelkkään suoritukseen pyrkiminen saattaa hukata helposti svengiä ja muuta. Ja semmoinen pelkohan siinä ainakin mulla oli koko ajan, että mä vaan saan suorituksena läpi. Aivan. Mutta kyllä siellä saatiin meininkiäkin niihin muistaakseni. Että kyllä siinä oikeastaan aika kivasti pärjättiin. Ja sitten niin kuin sanottu, niin tämä Koivistoisen porukka ja sitten niin sanottu tuohikvartetti, siis tämä Sarmanto Vesala Paakkunainen Hautaho-järjestelmä toimi hyvin siellä. Ja sitten 70-luvun alussa vielä silloin sinne tuli sitten toinenkin sarja, joka oli traditionaaliset bändit. Ja silloin DDT onnistui siellä voittamaan sen sarjan. Että kaikki tämä, ollaan nyt sitten mitä mieltä tahansa kilpailujen mielekkyydestä sinänsä, niin kaikki tämä Montreux toi kyllä suomalaiselle jatsille aika hurjasti mainetta, koska kaikki bändit, jotka siellä oli niin jos se nyt ihan voittanut, niin pärjäs kuitenkin erinomaisesti, että se oli hyvää PR:ää suomalaiselle jatsille. No ja sehän jatkuu sitten, on jatkunut myöskin, että oli sen jotain paussia välillä, ettei mitään mainittavaa saatu aikaa, mutta niin sittenhän tuli nämä, mikä se oli se Italian. Joo, näitä on ollut ja tuota helposti ja nämä kilpailusaavutukset noterataan suuriksi meriteksi kunkin henkilökohtaisella listalla. Tämä nyt oli tämä Italian nuorisokilpailu joku vuosi sitten, niin siellä nyt suomalaiset vei melkein kaiken mitä vietävissä oli. Mutta niin kuin mä äsken sanoin, niin mä en ole erityisemmin hanakka ollut koskaan mihinkään kilpailuihin. Se on eri asia juosta kellon kanssa 100 metriä, kun soittaa tuota noin kellon kanssa 13.5. Joo, aivan. Mutta onhan niillä esimerkiksi klassisella puolella niin tietty merkityksiä. Siellä on ehkä toisaalta sitten taas helpompi, kun soitetaan samaa biisiä, niin sitä on ehkä helpompi hiukan arvostella joo. Koska jatsi on niin monenlaista ja muuta, niin semmoisten sarjojen löytäminen, joka vastaisi esimerkiksi Sibelius viulukilpailua ja muuta, niin jatsia sä et voi puristaa niin ahtaaseen yhteen kaavaan. Ainoa mikä voisi onnistua olisi Kai Lind laulukilpailu. No se voisi tietysti onnistua ja sekin, no joo. No mitäs sitten 70-luvulla alkoi, että Vesalahan oli aloittanut jo paljon aikaisemmin 60-luvun puolivälissä, mutta tuli tää avantgarde ja niin no donnerilaisuushan me ei olla käsitelty ollenkaan, mutta ei, ehkä sitä nyt ei tässäkään käsitellä, mutta minkälaisia muistikuvia sulla herättää se, kun Vesala tuli kuvaan bändeineen? Sähän kattelit sitä jo silloin niin kuin radionkin näkökulmasta ja ehkä jouduit niin kuin tarjonnan kohteeksi. Joo, kyllä. Ja se oli, taisi olla 60-luvun puolivälissä, kun Vesala ja oliko se Koivistoinen ja Vesala teki yhdessä jonkun sinkun ja soitti yhdessä. Ja Eetu tietysti erottautui jo silloin tällaiseksi omia teitään enemmän tai vähemmän kulkevaksi modernistiksi. Koivistoisen tapauksessa oli pikemminkin niin päin, kun tämä kotkalaisnuori, joka oli erilainen, tuli silloin Helsinkiin, niin hän niin kuin yritti aloittaa suoraan siitä freepäästä ja se oli aikamoista ujelusta ja muuta. Ja sitten se kävi niin päin, että hän lähti niin kuin latvasta tyveenpäin ja löysi sitten jatsijuuret ja on nyt sitten mikä on, että, mutta aloitti suoraan täältä toisesta ääripäästä. No Vesala ja sitten hän niin kuin näki tämmöistä omaa
polkuansa eteenpäin ja kulki sitten aika järjestelmällisesti sitä pitkin. Ja mulla on sellaisia muistikuvia, että kyllä mä hänen kanssaankin aikoinaan soitin ja muuta, että meillä oli vähän rytmisiä erimielisyyksiä ja muuta, koska mä olin niin kuin vanhanaikainen ja hän oli uudenaikainen ja nämä time-kysymykset ei oikein aina osunut kohdalleen. Ja sitten mä tietysti joudun paljon tekemisiin Vesalan kanssa tämän radiotyön takia ja lähetin Vesalaa, Etelä-DNA ja muuta tämmöistä kansainvälistä toimintaa ja muuta, mutta sitten myöhemmin vuosien mittaan niin on ollut vähemmän tätä radiotyötä Vesalan kanssa ja Vesalahan on ollut vuosikymmenet kuitenkin ehkä parhaiten tunnettu suomalainen jatsomuusikko maailmalla ja touhunut tuolla ulkomailla paljon ja ne mitä hän teki puolalaisen Thomas Tangon kanssa, niin hänelle tekivät maailman mainetta ja hauska kyllä, niin nykypäivinäkin, siis tänäkin päivänä, niin Vesalan omat Sound & Fury-levyt on saanut mitä suurinta ylistystä maailmalla osakseen lehtiarvosteluissa ja muissa tämmöisissä, että Vesala on kieltämättä oikein erinomainen suomalaisen jatsin vientimies ja tekee sitä hommaa ihan kaikilla kunnioituksella hienosti. Mihin se perustuu? No, perustuu se siis suomalaisiin juuriin? En mä usko, se on vaan niin oma perästä ja välillä ehkä, jos nyt siis muodollisesti ei niin oikeaoppista jatsia, jos ajatellaan vanhoja kaavoja, mutta siinä se juju onkin, että maailma on nykyaikana täynnä loistavia isompia ja pienempiä bändejä, jossa ammattitaito on huipussaan, mutta se musiikin olemus, vaikka olisi kuinka hyvin soitettu ja äänitettyä, niin kun tarjonta on niin runsasta kuin se on, niin saattaa jättää välinpitämättömäksi. On aika, nykyjatsissa aika harvoin tulee tämmöisiä niin kuin uusia uria, aukovia persoonallisia, persoonallisesti väritettyjä soittajia ja levyjä. Ja nyt juuri maailmalla esimerkiksi on ainakin Euroopassa tämmöinen käsitys, että mielenkiintoisin uusi musiikki jatsin alalla tulee Skandinaaviasta ja erityisesti Suomesta. Ja silloin mainitaan Vesala ja Björkenheim Krakatau ja sitten Rinne-radio. Ja siinä tietysti jazz-käsitteen leviäminen raja-aitoihin ei pitäisi panna, mutta esimerkiksi on aika vaikea joskus mieltää jotakin Rinne-radion kappaletta enää jazziksikaan ollenkaan, missä se raja sitten kulkee, mutta joka tapauksessa nämä ovat erilaisia ja se herättää siinä hirveässä massassa, mitä nykyään maailmassa tehdään levyjä, niin oli se nyt sitten jatsia tai ei, niin siinä on oikeastaan mitään väliä, kun se vaan herättää mielenkiintoa. Se niiden settihän on myöskin nähtävää, kun siellä on savut kyllä. Ja kaikki. Se on erittäin niin kuin intensiivistä ja semmoista niin kuin huomioon kiinnittävää se niiden työskentely Rinne-radion kohdalla. Ja tietysti Vesala on jo sen näköinenkin, että siihen kiintyy huomio pelkästään siitä syystä. Ja sen rumpuarsenaalihan on mittava, että sehän on perkussiovarasto tai kauppa. No juu, mutta sitä nyt ei välttämättä joku englantilainen levyylistäjä edes tiedä. Että kyllä se musiikki pärjää ilman visuaalista mielikuvaakin. Totta, että se on vaan kiva, että meillä on tällaisia varteenotettavia tiennäyttäjiä tällä hetkellä, jotka kelpaa kansainvälisestikin. Mä oon tullut siihen tulokseen, että täytyy olla riittävä määrä sellaista luovaa hulluutta voidakseen. Siis sillä tavalla, että se ei ole tehtyä, vaan että on ihan oikeasti sen verran ekstrovertti ja sen verran hullu, että pistää itsensä likoon ja katsoo, mitä tapahtuu. Että esimerkiksi nämä kolme, nehän toimii kaikki eri tavalla. Joo. Krakatau on niin kuin nimensä mukaan semmoinen ryöpytys, niin kuin tulivuori purkautus koko ajan. Ja mä tykkään, musta se on Suomen paras kiihottavin jazzbändi tällä hetkellä, ja Vesalalla on taas sitten se mainio tämmöinen kansanperinne nyt tätä nykyä, niin semmoinen kansanperinne tuntu siellä, ja kun se on meikäläistä kansanmusiikkia, niin se on eksoottista kaikille eurooppalaisille kuulijoille, ja
Ja toi on sitten taas niin kuin ihan selvä showbändi tämä Rinne Radio, jolla on kaikki tekniikka niin kuin viimeisen päälle joo. käytössä. Ja kyllä se kai yleisestikin ottaen ainakin kokeneelle kuulijalle on se, että nykyään kun tätä tarjontaa on niin hirveä määrä, niin ei mikään juuri tahdo hätkähdyttää, vaikka olisi kuinka hyvää. Mutta tämmöistä yllätyksellistä kaivataan just, ja nämä mainitut bändit, niin sä et voi etukäteen tietää oikein, että mitä tapahtuu. Jos meille tulee joku jenkkibändi tänne, joka tiedetään, niin totta kai se on hyvää soittoa, mutta siinä ei tapahdu mitään suurta yllätystä, että tämmöisiä, niin kuin sä sanoit, hulluja luovia, niin niitä puuttuu maailman jatsista tällä hetkellä. Ei oikein kauhean mielenkiintoista uutta ole, ja kun tässä myös katselee Viran puolesta viime vuoden levysatoakin, niin mitä maahan on tullut, plus kotimaista, niin ei siellä hirveän paljon sellaista ole, joka olisi todella hätkähdyttävä. Ja sitten siihen tietysti vaikuttaa se, että tämä Neotrad on niin voimakasta, tämä niin kuin vanhojen perinteiden uudelleen soittaminen, kaikki Marsaliksen ja kumppaneiden toimet, ja kun on, että sieltä on, siinä on tullut kaikenlaisia ulkomusiikillisia, niin kuin pukeutuminen, herrasmies pukeutuminen ja no kaikki. Joo, no, mutta sille mä nyt en laskisi. Ei, se kuuluu tähän ilmiöön. Niin joo, kun... mutta enemmän sitä kuitenkin valitetaan, että minkä takia jatsisoittajat on aina lavalla niin repaleisen. Niin, se on Suomessa, mutta muiden maiden kanssa sillä tavalla. No tuota, kun sitten tuota alkoi tämä fuusiojatsi, niin mitä sä siitä sanot? Mitä sä näit sieltä omalta pallilta tämän fuusiohomman? No kyllä mä sitä pidin aika lailla mielenkiintoisena, mutta toisaalta siihen usein suhtautui silleen aika lailla epäluuloisesti, ja jotkut niistä oli aika luotaan työtäviäkin ja sellaiset, että nyt on vesitetty hyvää hommaa laittamalla tämmöiset kompit ja muut tällaiset. Mutta parhaat keulokuvat sillä musiikin alalla, niin kyllähän ne kieltämättä sai hyvää meininkiä aikaa, mutta en mä koskaan niin kuin innostunut tästä fuusiosta. Mutta todella parhaat esitykset, ja sitten tämä sähköisten apulaitteiden käyttö, niin sehän kuulosti kyllä monessakin tapauksessa varsin mielenkiintoiselta ja toi uusia ulottuvuuksia tähän musiikkiin, mutta sitten taas toisaalta niin jotkut meni vähän liian pitkällä näiden vimpoimisen kanssa. Mä en esimerkiksi hirveästi ihastunut siihen, että joku Herbie Hancock kulkee yleisöjoukossa tai salissa semmoinen keyboard tuossa kaulassa, niin. Tai joku Joe Savinulli, jolla yhtäkkiä rupesi ehkä olemaan tämä itse laitteista tärkeämpi kuin se musiikki, että näitä keyboard-kioskeja tuli vähän liikaakin sinne. Mutta että kun tämmöiset jätetään pois, niin kyllähän se omalla tavallaan avarsi kenttää, ja ei siinä sinänsä mitään pahaa, että jatsin ja rockin rajat esimerkiksi tuossa kohtaa vähän hämärtyi, että jos siellä sitten sanotaan 20 vuoden päästä katsellaan taaksepäin ja poimitaan jatsin historiasta parhaita paljon, niin kyllä sinne fuusiokamakin mahtuu joukkoon. Mun mielestä se oli huikeeta. Olin tietysti ne jo sieltä Korean 72, kun siellähän oli jo aistittavissa tätä. Mutta sitten erityisesti mua töyttäisi se Frank Zappan, ei Papan, vaan Zappan, se Finlandia-talo-konsertti, jossa ne pysyy vielä täysin aisoissa. Joo, kyllä. Kun siellähän oli Savinul ja Pontti ja sitten se eukko soitti vibraa. Ja, joo. Ja et siinä tuota, niin kun, mun mielestäni niin mä olin jo sitä mieltä, että tätä voisi vaikka vanhemmatkin ruveta jo niin kun mietiskelemään, että pitäisikö niin kun siirtyä tähän. Mutta sitten se karkas myöskin Zappaltaan ja lähes kaikilta muiltakin, se karkas niin saavuttamattomiin. Että, mä tiedän, olis meillä oikein hyvää tuota, noin fuusiobändiä silloin 70-80-luvun vaihteessa niin yhtään? Suomessa? Niin. Ei meillä oikein ollut.
kun mä en saa osannut. Mä oon yrittänyt muistella, että mitä niitä oli, mutta en mä oikein saanut päähän, että olisiko niitä ollut. Ei ainakaan mitään mun nähdäkseni, mitään sellaista, jolla olisi jotakin suurempaa esimerkiksi historiallista merkitystä. Joo, mutta se ei niin kuin saavuta. Olisiko siihen syynä sitten se, että se oli kallista puuhaa koko sen elektroniikan osalta? Kyllä, varmaan sekin. Ja kyllähän meillä on privaattistudioita, oli jo siihenkin aikaan, missä oli aika monen laitteista, mutta en usko, että täällä koskaan kukaan niin kuin innostui niin kuin pääasiallisesti siihen lajiin, vaan sitten tietysti, mutta ei yritettykään päästä siis pelkkään fuusioon oikein syvälle, koska tosiaan siellä sitten tulee tämä mekaaninen puoli tulee niin kauhean hallitsevaksi. No 1983 perustettiin Sibelius Akatemia Jazz-linja. Mikä sen merkitys on? Sitä mä en muistaakseni kysynyt sulta siihen kirjaan. No silloin kun sitä ennen Sibelius Akatemiassa oli silloin tällöin esimerkiksi luentosarja, mä itsekin olen pitänyt siellä kauan sitten jotakin jatsiin liittyviä satunnaisia luentosarjoja ja muuta tällaista, että ei se ihan vierasta ollut 70-luvullakaan Sibelius Akatemialle. Ja tätä puuhattiin sitten 80-luvun alussa ja englantilainen säveltäjä Graham Collier oli se henkilö, jolla oli Englannissa aika paljon kokemusta tästä asiasta. Hänen puolensa sitten käännettiin asiassa ja Collier teki jonkunnäköisen alustavan toimintasuunnitelman ja opetussuunnitelman. Mutta sitten kun tämä konkretisoitu lopulta Suomessa, niin mä luulen, että se Collierin alkuperäinen käsikirjoitus ja piirustukset tähän hommaan aika lailla hylättiin ja tehtiin uudenlainen rakennelma tähän. Ja totta kai sillä on ollut ja on varsinkin tänä päivänä niin varsin suuri merkitys, koska siellä nuoret soittajat ovat saaneet semmoista ennenhän täällä niin kuin omin päin vaan. Joo. Ja nyt kun tuo pohjakoulutus tulee, niin se ei mun mielestä merkitse sitä, niin kuin monet aina yrittää väittää, että tuollainen perinpohjainen koulutus niin tappaa luovuuden ja siitä ei tule. Ei se siitäkin, ei koulutus ole koskaan pahaksi ja sehän on omasta nupista sitten kiinni, mitä sen jälkeen syntyy. Onhan meillä Errol Garner, joka ei kuulemma osannut soittaa mitään nuoteista, mutta kun kuuli yhden kappaleen, niin osasi soittaa sen saman tien hirveän muistia ja tällaista, mutta mä olen kyllä sitä mieltä, että ei koulutus ketään tuhoa, eikä tuhoa mitään luovuttakaan eikä muuta. Tietysti se voi asettaa ihmiset tietyiksi vuosiksi jonkunnäköiseen aitaukseen jossain mielessä. Tavoiteaitaukseen. Niin, mutta sitten kun tästä tavoitteesta on selvitty ja vaikka tohtorihattu päässä, niin sen jälkeenhän sä voit tehdä ihan mitä. Toisaalta se ei myöskään poissulle sitä, että kouluttamatonkin ihminen, joka ei ole käynyt Sibelius-akatemiaa, hänestä voi silti tulla, jos lahjoja riittää, niin erinomainen jazzmuusikko. Mutta että tämä kaikki auttaa asiaa ja siihen nähden, että mitä työtilaisuuksia on tarjolla, niin se on oikeastaan hämmästyttävää, että niinkin paljon hyviä nuoria soittajia siellä on, tietämättä mitä heistä isona tulee, koska ei se jatsmaisterin paperi, niin ei, sillä, ei se mitään takaa. Ja tietysti opettajan tehtäviä on olemassa, mutta mitä, niin et sä saa yhtään sen enempää keikkoja, vaikka olisit kummonen jatsotohtori. Mutta kaiken kaikkiaan niin mä pidän sitä hyvin tärkeänä, että tällainen mahdollisuus tässä maassa on. Ja se on hyvin kunnioitettavaa, että he ovat nyt saaneet ajanmukaiset toimitilatkin ihan nyt viime syksynä ja muuta tällaista, että asia on mun näkökulmasta katsoen erinomainen. Se Collierin se ero siinä hänen paperistaan, niin se on aika, jolle et ole kuullut sitä, niin se on aika mielenkiintoinen. Se ei seuraa, Suomi ei lähtenyt kronologisesti jatsin perinteistä, vaan ne istuttaa tässä koulutuksessa ihmisen bebop-taitteeseen. Siitä katsotaan vähän perinteitä taaksepäin, opiskellaan ne jotenkin, mutta lähtökohta on bebop ja siitä eteenpäin. Joo. Ja Collier taas oli tuonut sen ihan sen normaalin etenemisen. Ja tässä kai on ollut sitten se etu, että ei ole mennyt aikaa oppia pois perinteestä.
mutta se on kuitenkin opiskeltu. Että kyllähän nämä kaikki pystyy aika pitkälle soittamaan millä keikalla tahansa. Joo, kyllä, kyllä. Että semmoisia kameleonttejahan ne on, niin kuin, että kyllä ne joku tyylinsä osaa. Ja se, mikä tällaisessa on myöskin merkille pantava, on se, että ennen sitä joutui jotakuinkin itsekseen ja muutaman kaverin kanssa korkeintaan opettelemaan tätä hommaa. Nyt kun eri puolilla Suomea, mä luulen, että hyvin harva näistä nykyisistä Siviksen kavereista on edes helsinkiläis syntynyt, kyllä ne on ympäri maata, niin silloin kun sä pääset tällaiseen, niin se automaattisesti osuutte keskelle muita samantasoisia, samanhenkisiä. Siis tyypit liittyvät toisensa paljon nopeammin kuin joku ennen vanhaan Helsinkiin jostakin Keuruulta tullut muusikko, joka ei oikein tiennyt mihin mennä ja muuta. Joo. Nyt kaverit pystyy heti suurin piirtein perustamaan haluamansa tyyppisiä bändejä, oman tyylisiä ja muuta. Että se on myöskin tämmöisenä kohtauspaikkana erinomainen lahja. Ensimmäinen viiden miehen kurssi oli Jari Perkiömäen bändi. Niin. Eli niillä oli jo tuota aikaisempia yhteyksiä keskenään. Niin olikin jo. Että tuota, Jari oli eilen täällä. Joo, kiitoksia Matti. Tämä oli hyvä. Jos vielä tuota, sanoisit muutaman sanan siitä, että mitä painotuksia sä toivoisit suomalaiseen jatsopetukseen tulevalta suomalaisen jatsin vaiheita käsittelevältä oppikirjalta? Joo, toi on vähän vaikea kysymys, koska siinä tietysti on yksi asia on se, että mihin yleensä tämmöisellä opinnolla pyritään, siis jatsin alalla. Ja juurien ymmärtämiseen. Joo, mutta sitten taas jos tähdätään johonkin samanlaiseen jakokunnan klassisen musiikin koulutuksen puolta, joku haluaa opettajaksi, joku haluaa joskus muuksi, niin tuota jatsin alalla tämä päämäärä ei ole niin selkeä tietenkään, koska et itsekään tiedä, miksi sä haluat, kun sä saat jonkun paperin käteessä. Toiset haluaa olla puhtaasti soittaja ja joku, joka on pedantti tyyppi, niin tykkää ehkä sitten kuitenkin antautua niin kuin tutkijan uralle tai jotakin tämmöistä. Ja en mä usko, että